Jaa, täällä on näköjään lippu valmiina Salossa. Joku ampumassa. Eipä täällä ollutkaan ketään jäänyt joltain vaan lippusalkkoon. Käy viemässä taulupaikoille ja aloitetaan sitten hommat. Siinäpä se olisi hököllä. Ei muuta kuin kohistamaan ekana ja sitten vähän reeniammun. On lintupaukku, 3 laakkia, yksi on vähän kärpäinen. Sitten otin vielä hirvipaukulle kohistuksen. Viimeisellä laukauksella ammuin 7 ja siihen napsahti. Se on ihan riittävän tarkka.